best than I know the God. Why the thought? That's the. Laitetaan tää. Ja sitten laittaa tästä. Tällä. Ja sitten. Tosta. Käännetään. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
スタートしてるんですよって言って、その時はクリーンで出せたいのと、出せたいの、
palataan kohta. Ottakaa hetki, mitä oikein ajattelen vielä. Ja sen jälkeen vielä, ei vielä haita. Tää ei.
vielä käydään, kun luetaan sen täällä. Thank you.
Nähdään ensi videossa. Ensi video meikäläinen. Meikäläinen. Sitten ensi videossa muuten taas niin sitten... No asennettu niin. Huomioon. Ensi videossa asennetaan sitten suihkulähde sekä noin toiset valot. Että nähdään. Moi.